Nyt saamme kaikki olla mukana laulamassa ja pyytäisin Mikaa tänne näin sanomaan pari valittua. Pari valittua? Mitä ne kaksi valittua? Mä tahdon kiittää kaikkia tässä hetkessä siitä, että olette ollut konferenssissa ja olette konferenssissa. Mutta konferenssi ilman puhujaa, sehän ei se mitään. Tässä vaiheessa mä tahdon jättää jotain Markolle. Tämmönen pieni muu, mä en tiedä mitä siellä. Siellä on joku, joka muistuttaa kumminkin Ruotsista. Sä matkustas paljon, sä tarvitset tätä. Sä saat kaikkien meidän siunaukset, rukoukset, tulet saamaan, mutta saako tää lähteä sun matkaan? Ja kaikille niille julistusmatkoille ja keikoille, mitkä meet. May God bless you. Be anointed and in fire. Sitähän sä oot. Mutta saako sun vaan lisääntyä? You're a man of God. Sä oot Jumalan mies. Ihana saada pitää sua täällä. Ja kiitos kun tulit. Tack så mycket. Kuinka moni on tykännyt, että on ollut ihana konferenssi? Että on ihana konferenssi. Ei ole oli, vaan on ihana konferenssi. Joitain käsiä näkyy. Tiedätkö, nyt me saadaan olla mukana taas antamassa. Edellisessä tilaisuudessa Hakkaraisen Timo vetosi konferenssiyleisöön yhteisestä talkoosta. Ja se meni tosi hyvin. Se oli noin 20 000 kruunua. Ollaan puolessa välissä siitä, mitä puuttuu. Mutta mä uskon näin, että me yhdessä voidaan paljon. Joku sanoo näin, yksin ei voi tehdä kaikkea, mutta yhdessä voi tehdä kaiken. Kaivetaan vielä kerran Jumalan valtakunnan hyväksi. Me tarvitsemme kiittää uskollisuudesta ja saakoon siunaus lähteä sinun mukanasi. Kiitos Jeesus. Tämä rahalahjaka me annetaan Jeesus sun valtakuntaasi. Saako se tulla siunaukseksi monelle isä? Kiitos meidän seurakunnasta. Siunaa jokaista seurakuntaa Ruotsin kentällä. Anna meidän tehdä suurempaa työtä, mitä me tehdään tänä päivänä. Nähdä jokainen pieni, jokainen suuri, jokainen siltä väliltä. Ja olla niitä käsiä ja jalkoja, mistä me kuultiin. Kiitos isä. Tämä rahalahja saa olla sun valtakuntasi parhaaksi. Amen. Uhrin kantajat on valmiina lähtemään kiertämään. Ja jos me saman verran laitetaan kuin viimeksi, niin mä nukun hyvin ensi yönä. Kiitos teille. Ja mitä jos me lauletaan? Tai mitä sitten lauletaan? Joo, Marko on tässä matkalla ja voi olla, että monet muutkin on täällä matkalla. Ehkä lähikylästä tai sitten niin ehkä kauempaa. Voi olla jopa Eskilstynasta. Tai ehkä vielä kauempaa, mutta niin se missä me ollaan kuitenkin kaikki, ollaan täällä tai muualla, niin me ollaan kaikki matkalla johonkin ehkä vielä suurempaan, toivottavasti taivaaseen. Joten lauletaan tässä näin yhdessä ja olkaa mukana kaikki, sekä laulamassa että uhraamassa. Että älkää unohtakaa niin laulun tekstin aikana sitä kukkaroa. Laulu taivaan on tunnava.
että me saadaan siis olla vielä yksi laulu. Kiitos. Seuraavasta laulusta kyllä haluan sen verran sanoa, että tämä laulu tuli äänitteelle, joka ilmestyi 2008. Ja Mikke Kankaanpää on muuten tehnyt tämän laulun Sydämeni kiitos. Ja ensimmäistä kertaa tämän kuulin, tämän laulun, ja Mikki sitä vähän hyräili ja laulu, mä ajattelin, että tässä on just sitä. Että jos mikään, niin tämä on todistus. Sydämeni kiitos. Sitä, mitä on ollut ennen, mitä on nyt. Ja sitten kaikista huolimatta me saamme olla kiitollisia Jumalan uskollisuudesta ja hyvyydestä meitä ihmisiä kohtaan. Jokainen meistä tietää, että meillä on aina välillä kilttiä poikia ja tyttöjä, mutta silti hänen rakkautensa on koko ajan sinun ja minun elämässäni 100%. Sydämeni kiitos. Säville sanat Mikael Kankaanpää. Sinä tunnet sydämeni, sinä tiedät ajatukseni. Joskus kaadun, toisia loukkaan, tieltäsi poiketen. Nyt mä pyydän sulta anteeks, koska väärin jälleen tein, mut vaikka kaadun, sä annat armon, alkaa uudestaan. Kiitos Jeesus, että kuolit ristin kuulaan edestäin. Sinä kannoit kaikki synnit ja lahjoitit elämän. Mä tahdon sulle antaa koko elämäni käyttösi. Sä saat johtaa ja kanssain hengessä tämmöistä laulun jälkeen, vai onko tässä vuoden, että ihan niin kuin